Mikko, missä mun nuottivihko? Nuottivihko on kuule varmaan sulla tota niin... Sennin käsilaukussa, mutta... Se on Paavo Haata ja Tuutu laulu, taikka vai mikä se olikaan se nuottivihko? Tää on sitten oikeestaan tosi tekninen haastava tie ja tosi niinku... kääntyilevä tie, että niinku näitä kun tehtiin nuottiakin siinä, niin... Joo. Niin oikeesti se niinku kääntää tosi paljon, että ei oo niinku... Ei ole niinku suoraa pätkää, vaikka kaasu on monesti pitkään pohjassa, mutta ei ole suoraa pätkää juurikaan tossa pätkällä, että... No niin. Joo, me lähdetään tässä liikkeelle, lentävä lähtö, niin tota... Pannaan lukot päälle tuosta ja... Tosta paukut päälle ja kakkosvaihtaja, kun lähtee sitten liikkeelle noin. Aika hyvin tarttuu. Oi.
Oli huikeeta. Kiitos.